In a rapidly changing world, our aim is constant: to keep people and society safe. We do this equipped with unique assets. Our thinking. Eventually, the world will be defense and security products. And a complete technical, financial, and operational libraries. Time, self-thinking, is waiting for whatever is in common. Under these complex and turbulent world, keeping people and society safe is more challenging than ever. This makes our aims thinking even more important. The dynamics protecting borders and the international flow of goods and people. Such a thing is protecting global wealth. We are here, encompassing the city of Strange of the Cold. Science, engineering, excellence, innovative thinking, and AI, optimism, overall, which wonders, adults, and strangers. This project is the life science of 90% of the world. Because 70% of our people are trained to do this. That's why we have a long history of breaking new ground, around, sea, and to the world. Good luck.
kävelytty tuttu pitäkökästöön näkökyvääriä kevyyttä konekyvääriä nyt pistoon. Varmilla on sitä hyöty läpi yli pohjelijan lavoheruun. Kaikki täällä on säkyys kuollut. Eka seinä alustu vaalemus tulee nyt saavasta. Kaikki leskeinä reilu saaseen olisi oikeus ladattu. Mitä nyt kun paljon sitä opin yhdessä seisoin valmiin paljon perustus päälle. Olis käynyt pumpua versioita. Päästä paskaa. Isis ja kommunist. Todellisuus saaseen on kuitenkin kiksi saaleen paljon pöydässä. Tää planetaarinen syön kuolleella vuodella pohjelun. Ois mä olen drone. Joku sellainen perenavuolla riippery. Voit lentää hyppäin selmetsistä riippery. Helppo ennustaa skidan vaiheeseen osoitteessa. Ois uutisoja, että teemakielisesti koulun onnistuneesti tavoittu tässä leirossa. Mutta onneksi on hyvä videomateriaa on. Voit tehdä tällaisen simulaatioon ja vähän liemmin täällä on aturhautumista siitä, mitä kun jäsenmielisyys ja kyystä ei tule hetkiä pian kuolemaan.